kohdepäivän jaettavista sarjoista toinen kyseessä. Käsiohjelman mukaisen ajetaan kuudes lähtö. Starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään keskeltä, kiihtyy vauhdilla 5 Magnific Elise ja nappaa johtopaikan. Ulkoa hyvin liikkeelle myös 6 My Way's Not Yours. Johtavan kantaan 2 Vincere, toisena toista rataa 3 Rimbey Fleur, kolmatta kertaa kaarteessa 4 Athletic Style pudottautuu kolmanteen ulos. Kolmas sisällä 10 Beauty Airin, 4 sulkona 8 No When to Hold Them, kun 6 My Way's Not Yours kyselemään johtopaikkaa ja sehän on tarjolla. My Way's Not Yours, Tapani Jauhola, lähdön uusi johtonimi. Samassa 3 Rimbey Fleur, Ilkka Korpi etenee vaateliaasti toista rataa pitkin eteenpäin, avauspuolikas täyteen ajassa 13.9. Johtava takana 5 Magnific Elise sinne kuitenkin tavoittelee ja pääsee nyt 3 Rimbey Fleur, näin 4 Athletic Style jää vetämään toista rataa. On siinä 3.-4. sisäparin kohdalla, 4 sisällä on 2 Vincere. Toiseen ulos hyvään paikkaan päässyt suosikki 8 No When to Hold Them, 3 ulkona 7 Shadow Pro McQueen. 4. ulkona 11 Almost One Year. 5 sisällä 10 Beauty Airin, 6 sisällä 1 Moon Eagle, sitten 9 MG Jerebko ja porukan päättää 12 Kurt Sonna. Numero 6, My Way's Not Yours, tahtiin tullaan etusuoralla. 1000 metriä täyttyy ajassa 16.9, toista rataa vetää 4 Athletic Style. Toisessa parissa 3 Rimbey Fleur ja 8 No When to Hold Them. Kolmas pari on 5 Magnific Elise ja 7 Shadow Pro McQueen. Neljäs pari 2 Vincere ja 11 Almost One Year. Sitten parissa vielä 10 Beauty Airin ja 1 Moon Eagle. Porukka päättävät sisärataa pitkin 9 MG Jerebko ja 12 Kurt Sonna. 800 metriä on tallikaarten loppupuolelta matkaa maaliin 6 Almost One Year. Tapan Jauhola jatkaa veto töissä. Siellä kärkytään 3.11 Almost One Year. Sinne lähtee. Parjon on jää 7 Shadow Pro McQueen. Toisesta ulkoa kirjiin myös 8 No When to Hold Them. Mahtuu nousemaan nyt 3.47 Shadow Pro McQueen, kun 11 Almost One Year tulee 4.19.7 oli 3.500. Päätöspuolikkaan aika. 6 Almost One Year kärjessä, 8 No When to Hold Them etenee vauhdilla sen ulkopuolelle. Hyvin tulee kolmatta tämän nyt ilmavetoa pois 7 Shadow Pro McQueen. Numero 11 Almost One Year kirjei ulkoradalla puolestaan kanna. Johtama takana 3 Rimbey Fleur. Kärkipari ottaa yhteen loppukaarteessa. 6 My Way's Not Yours puolustaa, mutta 8 No When to Hold Them antaa sen verran kovaa painetta, että siirtyy kärkeen. 6 My Way's Not Yours vielä kakkosena. Ulkoa kirjii vielä hyvin 7 Shadow Pro McQueen taistoon kakkosmatsista, mutta 8 No When to Hold Them on murskaava. 6 My Way's Not Yours kakkosena, 7 Shadow Pro McQueen kolmas. No When to Hold Them ja Moilanen. Päätös puolikas. 10 minuuttia lähdön 7 esittely. Voittajaksi vahvistetaan 8 No When to Hold Them, Ari Moilanen 16.6. Otetaan heti tuoreeltaan kommentit valmentaja Nina Pettersson Berkleeniltä. No When to Hold Them, miltä se tänään näytti? Tosi hyvältä. Niin pääsi siihen toiseen ulos. Olit tyytyväinen tietysti, kun kattelit vierestä. Olin tosi tyytyväinen kyllä. Hyvin lähti liikkeelle ja näytti tosi varmalta. Ja mua pelotti tietysti se lähtölaukka siinä, kun joutuu vähän satsaamaan kumminkin tuommoisella paikalla. Mites tämän hevosen kehityskaari, miten se on nyt kehittynyt viime aikoina?
No on kyllä siis mennyt tosi paljon eteenpäin. Et tosiaan kun se oli, sen kanssa oli alku tosi vaikeaa, kun se oli niin kuuma ja sitten tuntui, että mitä vaan tekee ja miten vaan tukkii ne korvat ja kaikki, niin mikään ei riitä. Että aina niin kuin se ottaa häiriöä jostain, mitä ympärillä tapahtuu. Mutta nyt yhtäkkiä se on sitten rauhoittunut silleen, että näköjään pystyy vähän paikalta kuin paikalta sitten lähteä sen kanssa. Ainakin Moilainen sanoi tuossa lämmityksenkin jälkeen, kun mä kysyin siltä, puhuttiin siitä, kun se on vähän tuommoinen kuuman sorttinen, niin se sanoi, että on kyllä sitten tosi niin hyvä ajaa sitten startissa. No vielä on 3 lähtöä jäljellä ja teillä 5 hevosta startissa, seuraavassa lähdössä 3. Ootko ehtinyt kuskien kanssa juttelemaan, mitä tykkäsivät lämmityksestä? Joo, parin kanssa mä kerkesin, että Moilainen sanoi, että Messias tuntui tosi hyvältä ja Teivainen sanoi, että Angel Racial tuntui oikein iloiselta ja pirteältä ja vähän semmoiselta leikkiseltä. Ja, ainoastaan Markkula, että mä en ole saanut kommenttia KS-keskeidistä. Mites Angel Racialin leikkisyys, onko se hyvä juttu? Se on yleensä hyvä juttu, sen pitää olla vähän semmoinen vallaton, niin silloin se on hyvä. Tsemppiä loppujoukkueelle. Kiitos. Voittaja kävi jo esittäytymässä. 8 No One to Holden voitti 6. lähdön Toto 5 pelin 3. kohteen. Holy Gamble Stable Raaseporista omistaa Niina Pettersson Perkleen valmentaja ja Ari Moilainen ohjasti